Kiitos. Ouch. Ouch. Se ei hirveen korkeasti. Sehän lähti tuo on. Jos se hajoaa, niin se hajoaa. Todennäköisemmin se hajoaisi mulle. Voi olla, että se vaan pitäisi niinku reippaammin ottaa, niin se ei lähde. Kyllä se sit menee koko ajan tonne. Mut eikö sut kuluakkuu tästä lentokoneesta? Mulla vähän kuluu, mutta ei paljon. Se oli vaan, ihan vaan reippaammin ottaa sitä. Kyllä se suurin piirtein niinku säädöissä on. Arvaa. Nyt tulee niin vauhdilla vielä. Hyvä. Oista. Kai mä sit nyt koitan. Kyllä sä koitat. Ei tätä nyt pysty laistamaan. Siis anna, antaa vaan sillä lailla vähän reippaamisen kaasun. Sit se lähtee suoraan, kun siinä ei just se renkaas enää silleen pitoa. Mulla on tää iskä kiinni. No hyvä, ettei hajoa. Jos se tippuu, niin se jää roikkumaan. Ja sitten tippuu maahan. Oh, hyvä. Hyvä. Nyt isikin. Ne on mä ihan kaartea vai? Oi. Meni ropeille. Ei mitään. Tää on hieno. On vähän jos meni ropeelli. No ei oo. Sulla on vararopeelli hyvä. On joo. Hyvä. Se on saavuna sitten.